ihan semmonen vittu 130-kiloinen ryssä kuulantyötä ja babuska, joka ei puhu sanakaan mitään kieltä. Se vaan örisee ja lyö. Paskipäät! Missä mun setit? Missä mun setit? Setit! Setit! Niin siis mä sanon silleen, että vitun kusipää sua pitäisi puukottaa päähän. Makaroni, jauheliopastaa tai tämmöistä niinku. Ellasta jauhoronin makaronin pasta. Vittu, mikäs toari, come on. Eikö me parempaa pystytä? Oletteko niellyt nakkia kokonaisena? Kuoreton öljytön nakki. Nakki on nielty ja lutkutettu. Tässä pitäisi yrittää kirjoittaa tätä tarinaa. Tiedättekö te vitos penet, mikä on tarina? Nakkeja dippaileva sairas paskia. Nyt vittu. Jotain raja. Sanoi keharisammakko ja osti jäätelökiskalta valkosipulin jäätelöä ja nakkeja. Nyt jumalauta! Hirviniemi kusilinssia vituksia. Raiskaussyytykset. Valoista ikkunasta. Ei vittu. Ja Iines perkele. Ei käytä kortakia perkele. Suoraan sepamuksesta sisään ja vaan. Vaikkaisen. Ja huotin. Äiti. Älä katso minua silmiin. Ei vittu. Naapurin koira näytti yhtäkkiä yllättävän haluttavalta, kun se oli leikattu kaljuksi. Ihmepuljurotta. Saatiin sen alkkiin, kun pudoteltiin liiksi ja pitkä. Ja ihana supikoiran näköinen kääpiö, joka suuteli jokaista vastaan tulijaa kiikkeen. Kuulostaa aika upilta. Nyt on kyllä aika upi oloinen. Pureskellessani kuivaa eilistä sämpylää havaitsin, että ei saatana, tämähän on homeessa saatana. No, on sitä ennenkin kaiken maailman asbestia vedetty jo. Ei ole niin pillunkaron päällä, kun on pää saatava se. Puhuttiin patongista. Mitä vitussa? Itse kannan ostokset sylissäni. Nyt joudun hakemaan uudet paristot, koska palohälyttin ei toimi. Hiluksin lavalle asennetun ilmatorjuntakonekiväärin ja aloin tykittää silmät kiinni sinne sun tänne. Kyllä joku osuu. Harrastin frisbee-golfia ystävieni kanssa, kunnes heitin vammaista päähän kiekon. Mut laitetaan veneellä Belgiaan. Kela päätti vihdoin, että mut laitetaan Belgiaan eutanasiakoneeseen. Ja siellä susta tulee, mikä vittu, heliuminautti. Äiti toivoi, että tulisi astronautti, mutta opinnot kesken. Ei jumalauta. Kerran vitun päässä darrassa sain päähäni, että räjäytän salen, oppivathan olemaan saatana. Ja toikin kapiainen nysvää 247 noita sen vitun taisteluliivejä vitun Spec Ops homolarppaaja
Nyt. Vetämään Ei vittu, mä en pysty lukemaan näitä, saatana. Ne on levoton tekstiä oikeesti.